Fillarikausi tosiaan lähestyy nyt aika mukavalla tavalla. Hieno ilma on ollut. Tosiaan on siellä pikkasen kylmä, mutta otetaan nyt pikkasen haltuun tätä Hummerin jengi on kysely ihan näitä perusasioita. Mä luulen, että nämä on kaikille varmaan ihan peruskauraa, mutta ei se mitään haittaa, koska on sitten uusia ihmisiä, jotka ei tiedä pyöräilystä tai saatikka sitten niin kuin sähköpyöräilystä mitään, että miten tämä laitetaan kuntoon ja muuta. Et niille, jotka on ostanut paketissa tämän pyörän Hummerin, niin mä luulen, että ne on sitten semmoisia, joilla on kuitenkin sitten kokemusta laittaa diskit kuntoon, laittaa indeksoida vaihteita, laittaa kaikki muuta. Mutta suuri osa tahtoo nauttia niin sanotusti ja lähtee vaan baanalle ja ajaa. Että ensimmäinen juttu on toi pesu, sitäkin on kyselty, että onko se nyt niin vaikeaa. Mä nyt on varmaan vähän tälleen niin kuin alisuorittaja, mutta mun mielestä riittää CRC-pullo ja sitten ketjuöljy. Nostat sen vaan saunaan ja peset sen miedolla lämpimällä vedellä. Niin kuin tuosta kuvasta näkee sauna voi laittaa sitten päälle, se kuivuu nopeasti siinä ja sen jälkeen sitten CRCtä, kun se on kuivunut, niin CRCtä perään ja se syrjäyttää vähän sitä kosteutta ja sitten vähän ketjuöljyä tarpeen mukaan. Sitäkään kantaa liikaa lotrata. Mutta seuraava juttu on sitten toi fillarin saaminen ajokuntoon. Ja katsotaan siinä sitten seuraavaksi niitä juttuja. Ihan noita perusjuttuja. Minne avain menee, miten se väännetään, miten vaihteet toimii, mitä uutta uudessa Hummerissa on. Pieniä uudistuksia, erittäin pieniäkin, mutta myös erittäin hyödyllisiä, kuten liittimien parannukset ja sitten LCD-näytön. Siinä on pieniä parannuksia materiaalissa ja kaikkea tämmöistä pientä. Jees, eli basic juttu, ja pistetään Hummerin ajokuntoon ja siinä ei hirveästi ole monta steppiä, että saadaan se ajokuntoon. Akku tietenkin ladattu. Käyttäkää sitä Sanssin laturi, mikä tulee mukaan ehdottomasti. Tässä on niin houkuttelevasti tää liitin tässä, että siinä voisi kuvitella laittaisi vaikka mitä, mutta älkää laittaa kuin hyvät ihmiset. Eli kiskot on täällä ja kiskot on täällä. Kiskot kiskoja vasten ja ei muuta kuin akku paikalle. Sitten kun se on tälleen, älkää runnoko sitä tässä vaiheessa, vaan painakaa avain pohjaan ja vasemmalle. Niin sit se on paikalla. Kattokaa, että se on tarkkaan tuolla pohjalla. Sitten se voi laittaa virrat päälle tosta noin. Penkki paikoilleen pikakiinnityksellä tietenkin. Itse tykkää ajaa ihan matalalla penkillä. Tarvitsee hirveän kireelle säätää. Se on siinä. Nyt täältä ylimmästä painikkeesta niin painitte virran päälle. Plus miinus näppäimistä. Teho ja ei muuta kuin menoksi. Se on siinä. Se on hyvin yksinkertainen ja kaunis.